Ja heti sitten näiden vaihtojen jälkeen KPV:lle erikoistilanne aivan rangaistusalueen reunamilta. Keskitys kohti takatolppaa ja Nyt pelasivat siihen. Sitten löytyy Dalton, joka saa vielä atakaissa. Nyt Petrisin olisi aivan vapaana, jos näitä vaan löydettäisiin. Ja ylhäällä hänet löydetään, onko paitsio? Ei ole paitsio, vaan näin se on. Mitään pois ottamatta. Loistava torjunta. Kulmapotku kuitenkin KPV:lle maalin eteen ja sieltä se maali. Eli käydessä Petteri. Hän ymmärtää, että turha spekuloida. Joo, juuri näin. Petrisin. Siellä oli se sitten hyvä taas pallo takana. Se on hyvä pallo. GMP kun tiivisti, että se on 10 jätkää boksissa, että se on tosi vähän. Ui, nyt se tulee se paikka. Hyvin nuorella pitää palloja. Näin haetaan Perissin ja vasemmasta laajasta tulee keskitys boksiin. Ja sitten pääsee Tietysti helpompaa puskea lujaa, kun tulee ulospäin. Nyt se on lähellä ja on se siellä, ne Poncho saa sen sieltä potkittua. Sitten kunnolla vasta toi toinen tilanne. Joo, kyllä Atlantics kyllä iskee aika nopeasti sitten heti kun saa palloa. Ihan selkeästi on ihan selvä vaarallinen vastaiskujoukkue kyllä. Kyllä, Petrisin saa hyvin Daltonin syötön siitä, mutta Dalton tai Chipe. Petrisin vauhtiin, pikkusteppailut suoraan! Siirtyy itse asiassa uransa ensimmäisen Veikkausliigakauden jälkeen Skotlannin Rangersiin 2016. Moilanen ei ole paitsiossa, Moilanen pääsee vielä päätyrajalla palloon kiinni. Moilanen kääntää Petrisinille, Petrisin hieno keskityspallo, nyt olisi Atakailla vetopaikka Atakailla. 3 maalia onnistui iskemään myöskin Agostino Chipese, angolalaispelaaja. Hän tänään vaihtopenkin puolelta ottelu avaa. Tuli kulmaksi selvittämään, mutta mihinkään ihan mahdottomaan ei ole Rantala joutunut venymään. Petrisin päädystä tulee syöttö taakse Oberille. Moilanen selvästi nauttii, kun on päässyt tänään tosi toimiin. Sergei Atakai antaa tänne vasemmalle, sieltä tulee kääntöä keskelle takaisin Atakaille ja aika. Se jo on, ei tässä KPV ei tässä 5 maalia tule tekemään, vaikka mitä tapahtuu. Leikkaamassa tuohon tilanteeseen, kun Ojakangas toimittaa maalin eteen ja näitä vaan lisää viljelemään, niin kyllä varmasti jossain kohtaa sitä vielä päästään sitten ehkä Raniovskiakin ohittamaan. Poikkeuksia voi tulla.
Atakai pelaa, Adarkpa. Nyt sieltä pääsee Jegor Petrisin nousemaan vasemmalta. Petrisin vastaan Ojakangas. Petrisi laittaa siinä isomman vaihteen silmään ja sitten aika hyvä. Ja oikeastaan tuon KPV-maalin jälkeen vähän ennenkin sitä Ropsin nuo vaaralliset. Atakailta tulee nyt hieman tiukkaa tekstiä avustavalle tuossa tilanteessa. KPV hoitaa Nyt tulee oikealta laidalta sitten seuraava tilanne, mutta Siinä olisi voinut olettaa, että niin Maariahamina olisi pystynyt sitten peruuttamaan kaveria enempi, mutta ilmeisesti onko sitten keskeä kuntoinen ollut tuo homma? Ihan varmasti on, koska mä voisin kertoa vaan sitä, että on työpaikalla ja piti lapset vielä hoitaa, niin sitten vielä työpaikan pihallakin takapenkillä, sitten käännettiin hoitopaikan suuntaan. Joo, mutta nämä on näin. Näitä käy varmaan monelle. Joo, emme. Haluatko kuulla unpopular opinion? Anna tulla. KPV-peli meni täysin sekaan.